Moi YouTube. Moi! Nyt mennään Sukkulan kuninkaassa Monster Auto ja Motoristi kypärää. Niin, mutta kannattaa tilaa mun kanava. Eli Pelaaja suomalaisia pelivideoita ja kiveitä. Koska mä teen oikeesti kiveitä ja mä voin aloittaa vaikka sarjan Pixel. joo, ja tilaa ihan. Ei sit rekkatukkaan. Pertti ja Erkki. Joo, ja mä oon peluri. Ja se ketä sanoo moi moi. Niin se oli toi pelaaja. Välillä tulee yhteisiä videoita. Joo. Joo, ja tää video taisi olla tässä. Moi moi!